vasenjalkaisena kohti maalia, sieltä kiertävä pallo, sieltä lähtee näin. Ja aika hyvin paikalla, ja Suomi puskentaa ottelun kavennuksen. Mikael Wikluforssell kiittää ja iskee Suomen tähän peliin takaisin mukaan. Ja siellä päädyssä näette 300, ehkä 400 Suomi-fania, huuhkaja-fania, jotka ovat lentäneet tänne paikan päälle, juhlivat niin kuin tässä tilanteessa pitääkin. Ja tämä tuo tähän otteluun uutta virtaa. Forssell jää aivan vapaaksi, De Jong on myöhässä. Stegelenburg ei voi mitään muuta kuin levitellä käsiään. Ja näin Forssell, uran 20. maaottelumaali. Hän nousee Ari Tsikojelmin rinnalle ja tuo saamme tähän otteluun mukaan.